Täällä ylhäällä! Joo. Tulee vainoharhaiseksi tuosta renkaasta. Joo. Sportti. Sulla ei ollut tehot päällä. Tossa vasta. No niin. Sä tulit ilman kos. No nyt me vasta mennään. Vaatii jonkun verran vauhtia, mutta menee tälläkin helposti. Vähän liipainen kallio. Tulee. Sama juttu. Sama juttu. Taas tarvii ottaa vähän vauhtia tonne, mutta pääsee silläkin. Eikö ole uskollinen pikku apuri toi vehi? Oh, kyllä menee. Aivan huippu. Thank you.
MP. Mielipide. Paikasta. No niin, vaihdetaan. Kyllä hyvää, haastavaa maastoa. Hyvin erilaista, mitä se oli se crossirata. Ja siihen hauskaa kyllä, joo. Koeta pysyä perässä. Thank you.
Oi. Ja. Juomatauko. Ja. Ready? Yes. Hyvä. Aiemmin hiuven lukko. Tää pyörä on mun jalan päällä. No vähän. Törmäsin, kato tohon etupyörällä tohon. Ajan pin, niin sanotusti. Sä pitää saada jalan. Thank you. Yes. On. Mutta rengas on ehjä. Jarrulevy on ehjä. Tuommoseen sammaleeseen on niin kiva kaatua. Let's go! Tää on sitten toi kallio, tohon joutuu ottaa tossa vasemmalta vauhtia. Mä ajan ensin, mä ajan ottaa susta koppia, jos tarvii. Okei. Okay. Mä laitan tämän vähän pitemmälle vielä. Puun juureen. Hetki vaan! Joo. Jees. Kyllä. Erilaisia paikkoja tulee märkänä. Joo, niin on. Joutuu vähän varomaan. Joku löi alaselälle tossa ekalla kierroksessa. Ai joo. Että niinku vähän aristaa. Ai.
Jaha. Se pääsi sutaseen liikaa ilmassa, niin löi turvamekanismin päälle ja virra pois. Ai jaa. Kondi se ei ole paras mahdollinen. Joo. Ehkä sä oot vielä, niin kuin puhuit, olla pientä kipäyttä ilmaa. Jotain semmoista voi olla. Oh, ready? Yes. First vai second? Haluatko tykittää vapaalla? Second.
Joo, ei oo ihan normikonnis. Vähän liikaa väsyttää. Mutta ei mitenkään. Ei liian pahasti.